Pihalla on naapurit, niin siksi taas kuuluu ääni. Sitten vanhemmakki on kotona. Niin jo. Joo. Näin. Here. Tää on alkuperäinen nimi, mutta jos oikein muistan, siihen yhdistettiin tän lohikäärmeen suomun, siksi mä piirsin tän siihen. Toi naamari tulee mukana ihan selvästi. Mä kutsun sitä Black Thief. Siis nimi ja minä kutsumme sitä Black Thiefiksi. Ja tässä on jotakin random juttu. Joo. Nuorimmista hänen pennuista hybridejä tietty. Tämä on Luke. Hän haluaa yhden pennuista. Nini ja Janna. Hän on se pystyyn. Ja hänen Luke oli asentunut hänen jonkun koneeseen sisään, kun tällä oli vielä vasta alle puoli vuotta vanha. Sillä on 3 kirjausta. 1 mustasilmässä valkoinen pilkku. Toinen jokin asia aina menee hänen läpi. Ja 3. Ei tämä. On. Super nopea. Kuole. Se rääväilee sitä kyllä, mutta selviää. Se menettää silmänsä ja tuonne tulee pieni haava. Joo, mä piirsin sitä vahingossa väärässä sivu. Joo. Tämä olen minä. Minä. Niin. Joo, jotakin randomia. Hei, vai kerran itse. No jotain vielä. Tää on kova. Jonka tää aikaisemmin. Ihan komea apua. Joo, shipping. Joo. Ai, mä rakastan. Tätäkö? Joo, sama. Tässä on top 15 alkuperäinen, mutta mä ajattelin, että nämä viihtikää Tricky, Gizzy, Diata, tuossa on kielen, Gameboy Luke, Glyffy, Thales, A-Drive, MK Gamer, Markiplier, Heated Mo, Hoodlums Crafty, Artie Joyful, Ginju Ninja Ovo, Samuel Theater ja JAT Gamer. Niin, se oli mun alkuperäinen suunnitelma siihen. Joo. Eli nimi siinä on lohikäärmepoikakin, mä en ole vielä välittänyt sitä. Mutta kutsumani Ninash, väri violetti ja viininpunainen. Siemenväri sininen, no sille, että alhaalla on tumman sininen ja ylhäällä taas on sitten viininpunainen. Niin. Kutsumani Niklas on, tää nimi on Nick. Värit harmaa ja punainen. Siniväri on ehkä tumman vihreät, mä en oo varma. Jos sulla on silmä keskellä päätä. Niin joo, mulla on täällä muitakin vielä. Muistatte varmaan tämä. Stardora, Quickdora, Novadora, Yin oliko? Yin, Hot, Cold, Young. Apua. Tää on kalatuurissa katsottu. Michael, Louis, Madan, Lisana.
Sitten 4 FNAF omaa hahmoa. Roxy. Fredo. Pedo, tai Pedobear. Mä en tiedä, mutta Pedobear sopii tälle hyvin, mutta siksi mä kutsun Pedoks. Lina. Ja tää oli Niebo. Ja täällä näkyy vielä nämä sitten. Tää on ihan alkuperäiset näyt noiden kolme. Quickclaw. Quicktora. Novatora. Startora. What? Quicktora. Novatora. Startora. Ja. Mä en muista sen yhden nimeä. Sorry. Fira! Tuli käyttöön. No vähän vaikeita piirtää näitä. Randomuutta. Eli eka, toka, kolmas, 4, 5, 6. Tää on kesken. Apua. Täällä on jo ennenpä. Seuraavaksi. Randomuutta. Älä tekemään. Mä otan Lucy. Erässä sarjasta. Näin. Jop. Love Story. Eli, odottaa. Joo, mä tykkään piirtää mitä on tapahtumassa yleensä. On ollut siinä aikoina, kun mä oon piirtänyt. Joo, matikan alhaalla. Ylhäällä. Lohikäärme ilman sitä ihmeen turkkii siinä eessä, vai mikä se nyt onkaan? Hiukset, vai mikä se nyt onkaan? Joo. Mä katsoin, Niebo ja Underfellsans on ihan samanlaiset. Joo, tää on OC siihen. Mä en oo vielä keksinyt tää nimeä. Tää on Niebon pikkuveli. Hei, ihmiset, mä pyydän teille apua. Arska. Tämän nimen antamisen. Eli nimi, ikä ja tyyppi. Eli esim. Myrkkyjä ja sinne päin. Koska tälle minä olen keksinyt. Tämä on DJ Lili, eläin susi kautta kettu, ystävät Nick, eli Niklaso, Lara, Ninash ja Madan. Niklaso. Joo, Niklaso on kettu. Oliko se? Niklaso. Kissa, lohikäärme, DJ Lili, sukulaiset Lara, Sisko, Madame ja Ninash. Ninash. Madame on Ninashin tytär. Lara, kettu kautta lohikäärme, ystävät DJ, sukulaiset Nick, veli, Madame ja Ninash. Eli tähän tuli Ninash ja tähän tuli Madame. Madame on Madame, mä en muista. Apua. Kania. Liikaa kaneja. Vain liikaa kaneja. Joo, mun FNAF-piirros hiukan meni pieleen. Varsinkin tuolta. Nyh. Tää on hiukan pielessä.
Tää on Roxy. Se oli... Nää rakastaa toisiaan. Nää rakastavaiset. No niin. Siis tuon ja tuon. Tää oli Neko. Nekon isän ja Roxyn isän katsomassa. Sitten. No. Tää idea tuli mulle hopeanuolesta, kun Akatoro kuoli. Akatoro oli mun lemppari. Tai DJ. DJ, Lily, what are you doing? Joo, mun kaverin kanssa tähän pieni project. Joo. Nice. Mä en edes tiedä enää, mitä mä teen. Mä oon niin... Jop. Tää oli jonkin random idea. Jep. Mikä ihme randomus tämä on? Täällä on lohikärme, susiolo, noin. Sitten täällä on koira, sitten täällä on Pikachu, täällä on Underfriending Frisk, täällä on Twilight, täällä on joku murhaaja, joka on Purple Guy. Randomuutta vielä ei mennyt sivuun. Out of free. Jep. Ensimmäinen näkö. Inashin ensimmäinen näkö ilman sen naamaria. Eikökin hienoa. Vanhin niistä. No, tää takana oli vielä Ying Hot Gold Young. Vanhat versiot. Au! Vaikka tätä ihmiset. Vedetään toiseen osioon. Eli hei hei!